Viime aikoina otsikoissa on pyörinyt yhteiskunnan tukipilari Milan Jaf. Tämä liberaalin ideologian lopputuote tuli aluksi tutuksi myymälävarkaana. Viime viikolla hän oli syytettynä oikeudessa lapsen törkeästä hyväksikäytöstä ja raiskauksista. Mikä ötökkä? Nousu rikollismaailman eliittiin on ollut siis huikea tuhkimotarina. Milan tuli tunnetuksi, kun hän näpisti untuvatakin Stockmannilta. Einstein kuvasi teon videolle ja laittoi sen YouTubeen. Hän ei varmaan tänä päivänäkään ymmärrä, miten narahti kytille. Näpistetty Moncler untsikka saatiin takaisin, mutta se ei ollut enää myyntikuntoinen. Se haisi hielle ja halvalle partavedelle. Miten Milan se rotsi meni tollaseen kuosiin? Äijä näyttää aika hiireltä. Pidit sä sitä toppista kolitsin alla vai oliko se teidän katujengin yhteiskäytössä? Rikosten ohella Milan tekee myös posketonta sketsihuumoria. Hän on nimittäin ladannut nettiin hauskoja videoita, joita hän kutsuu sarkastisesti räppibiiseiksi. Mä katoin muuten äijän Helsinki City-videon, missä äijä räbäyttää Helsinki City, mä omistan tän kaiken. Meneekö äijällä vähän paikat sekaisin? Ethän sä edes asu stadissa. Sä asut Fattaluukussa Vantaalla, siis silloin kun et ole lusimassa. Vantaa on kato vanha Helsingin maalaiskunta. Se on eri mesta kuin stadi. Mä tiedän nämä jutut. Mä oon syntynyt Vantaalla. Verottajan mukaan Milan on asustellut 6 vuotta Suomessa ja tienannut koko aikana huikeat 389 €. Et sä kyllä Milan näillä masseilla ota haltuun mitään stadia. Et tee sitä Helsingin vankilaa. Äijä sai just 10 tuomion. Kohta taitaa tulla lisää. Noi pakkomunahommelit on kyllä sen kaltaista haureutta, että sä joudut lisko-osastolle. No mut hei, älä välitä. Tehän voitte järjestää siellä Sörkässä vuoden hyypiökilpailut. Äijä olisi selkeä finalisti. Mitalikolmikko on kyllä jo selvillä. Vilja Eerikan isä Touko Tarkki. Sarjakuristaja Michael Pentilä. Ja äijä. Tsemppiä kisoihin! Sörkässä järjestetään jouluna voimannostokilpailut. Ja juhannuksen tienoilla vahvamieskilpailut. Mutta kun katsoo näitä sun kuvia, niin sähän näytät ihan kuiva kesäoravalta. Ehkä nämä voimailuskabat ei oo sun juttu. Äijällä on kuitenkin rytmi veressä. Tanssi ja laulu sujuu. Sä voisit siellä suihkussa räpäyttää. Helsinki City, mä omistan tän kaiken. Karskit velanperijät ja vanhat ruunat rakastuu suhun. Tuomio! Milan, vaikea keksiä sulle mitään tuomioa, kun oikein mikään ei riittäisi. Oikeestihan sut pitäisi jollain sähkövatkaimella vaahdottaa. Mut kun me ollaan sivistysvaltio, niin et sä vois vaan lähteä menemään.